Hannu Mikkola werd bijna 42 jaar geleden geboren in het noorden van Finland. Van opleiding is hij automechanicien, maar de jongste 20 jaar heeft hij zich bijna uitsluitend bezig gehouden met het rijden van rallies. En eindelijk, na al die tijd, is hij wereldkampioen geworden. Dat hij daar zo lang moest op wachten is eigenaardig, want hij heeft meer wereldkampioenschapsrallies gewonnen dan om het even wie, 16 in totaal, en hij heeft in zijn carrière ook meer punten voor het wereldkampioenschap veroverd dan alle anderen. Alleen de titel had hij tot nu toe steeds gemist. Hij was 2 keer tweede in 79 en 80 en 2 keer derde in 81 en 82. 83 was dus het belangrijkste jaar in zijn loopbaan. Maar 83 was ook het derde opeenvolgende jaar dat een Fin wereldkampioen werd in een tak van de autosport. In 1981 werd Ari Vatanen wereldkampioen rallyrijden en in 1982 werd Keke Rosberg wereldkampioen Formule 1. Wat is zijn commentaar op de titel van Hannu Mikkola? Ja, Hannu nyt on ollut koko ikänsä jo yksi maailman parhaita rallikuskeja ja siinä mielessä se nyt oli vähemmänkin kuin ansaittu. Op welk moment dacht Mikkola zelf dat hij wereldkampioen kon worden? Kyllä, me ollaan jo tehtaan kanssa puhuttu viime vuoden puolella, että tämä vuosi todella yritetään. Meillä on ohjelmassa kaikki MM-kisat, jos on tarpeellista. Me ajetaan kaikki 12, joka antaa tietenkin niin hyvän lähtökohdan niin minulle. Het seizoen 83 begon eind januari met de rally van Monte Carlo. Voor velen de aantrekkelijkste wedstrijd om te winnen, ook voor Mikkola. Hij en zijn bijrijder Arne Hertz startten met veel goede moed, maar op een ijsplek in de eerste bocht van de rally slipte de wagen, schoof van de weg af en van dan af hoefde het voor Mikkola niet meer. Zijn ritme was verstoord en hij eindigde pas vierde. De overwinning was voor de derde opeenvolgende keer voor de West-Duitser Walter Röhrl. Van Monte Carlo trok het circus naar Zweden, waar Mikkola naar zijn eerste overwinning reed. Alleen de Zweeds tegen Blomqvist kon voor enige tegenstand zorgen, maar Mikkola controleerde de wedstrijd van start tot aankomst. Na Zweden was het afgelopen met sneeuw en ijs. Het warme zuiden wenkte, want de volgende rally op het programma was die van Portugal. Van bij de start nam Mikkola de leiding en opnieuw was het Blomqvist die de grootste bedreiging vormde, tot hij van de weg afgeraakte. De overwinning ging naar Mikkola, die nu al een comfortabele voorsprong had in de stand voor het wereldkampioenschap. Sinä johdat maailmanmestaruuspisteissä nyt, kun alkukauden kilpailut on ajettu suhteellisen hyvällä marginaalilla. Onko tämä johto ollut sinulle yllätys? No kyllä se siinä mielessä yllätys on, että monet vuodet on sitä yritetty todella jahdata ja aina tämä alku on ollut niin huono, että on sitten, vaikka loppupuoli vuotta on hyvin mennytkin, niin se on aina vienyt niin kuin mahdollisuudet voittaa. Siinä mielessä niin mä oon hyvinkin tyytyväinen, että se on lähtenyt näin hyvin käymään. Meidän täytyy muistaa, että ei tämä ole vasta 4. kilpailu vuodessa. Tässä voi vielä sattua vaikka mitä. De vierde rally van het jaar werd gereden in Kenia en president Daniel Arap Moi mocht de start geven. In 1972 was Hannu Mikkola de eerste niet-Afrikaan geweest die de East African Safari won. Ook in 1983 begon het goed voor hem. Hij nam onmiddellijk de leiding. Maar later kreeg hij mechanische problemen en hij verloor 2 uur op de leiders. Maar Mikkola bleef vechten en werd beloond met een tweede plaats. De overwinning was voor Ari Vatanen. Hannu, minkälaisen nautinnon tuo ralli antaa sinulle? Kyllä se niin kilpailun aikana
siinä on nautinto aika kaukana, kun 4 päivää tuossa autossa istuu ja yli 40 astetta lämmintä on. Se on todella niin raskasta hommaa, mutta kyllä siinä niin ei ainoastaan taistelee niin muita kilpailijoita vastaan, siinä taistelee niin kaikkia luonnonvoimiakin vastaan. Se antaa niin enemmän ulottuvaisuutta tälle kilpailulle. Na de safari in Kenia komt de rally van Corsica met een parcours dat op de maat is gesneden van de Lancias. Mikola dacht dat een 4e plaats binnen zijn bereik lag, tot de achterwielophanging van zijn Audi brak en hem tot opgave dwong. Een kleine 3 weken later zat de wereldtop in Griekenland voor de Acropolis Rally. 10 keer had Mikola daar al aan deelgenomen en nog nooit had hij de aankomst gehaald. Ook deze keer lukte het niet. Aan de Acropolis Rally heeft Mikola de slechtste herinneringen. Kyllä se varmaan Kreikassa oli Acropolis Rally. Tuntui jo siltä, että voitto on taskussa ja ei ollut oikeastaan jäljellä enää kuin muutama pikataival ja johto oli tarpeeksi. Ja siinä jo alkoi tämmöinen pessimistikin ajattelee, että se taitaa onnistua tällä kertaa, mutta se jäi kuitenkin kesken. Ja se oli aika tärkeässä paikassa siinä mielessä, että jos sen voiton olisi saanut, niin se olisi helpottanut huomattavasti. Van de Acropolis naar de rally van Nieuw-Zeeland. Ook hier werd Mikola tot opgave gedwongen. De situatie was veranderd. Het zag er lang niet meer zo schitterend uit voor hem. Van de 12 rallies van het wereldkampioenschap waren er 7 achter de rug. Voor eind juli stond de rally van Argentinië op het programma en die bezorgde Mikola opnieuw zijn glimlach. Hij won, maar erg veel voldoening gaf hem dat niet. Het was te gemakkelijk geweest. Terwijl de rally van Argentinië naar zijn einde liep, waren in Finland al de trainingen begonnen voor de rally van de 1000 meren. Mikola was dus te laat voor het begin van de training, maar toen de wedstrijd begon had hij zijn achterstand al goed gemaakt. In centraal Finland voelde Mikola zich thuis en dat was aan zijn rijstijl te zien. Maar aan het eind van de eerste snelheidsrit in het skicentrum van Laajavuori bleek zijn wagen zo erg beschadigd dat hij erg veel tijd verloor. Pas in de laatste nacht plukte hij de vruchten van de geweldige strijd die hij na die eerste rit leverde. In de voorlaatste rit veroverde hij opnieuw de leiding en won voor de 7e keer de rally van de 1000 meren. Hannu Mikkola, Arne Hertz. Jyväskylän Suurajoen voittajat 1983. Kaikista kivoin voitto oli Jyväskylän kotona Suomessa. Se oli aika vaikea voitto siinä mielessä, että mulla meni auto rikki ensimmäisellä pikataipaleella ja siinä joutuu taistelemaan kovaakin, että pääsi takaisin siihen kärjen tuntumaan. Ja aina tuommoinen kova kilpailu niin on paljon miellyttävämpi voittaa kuin se, joka tulee helposti. Mikola kon de titel definitief veroveren in de rally van Sanremo, maar het mocht niet zijn. Een lek in de benzineleiding, de vlam van de turbo en dan krijg je dit. In een oogwenk was de wagen helemaal uitgebrand. Na Sanremo waren Walter Röhrl en Marco Allen dicht bij Mikola geschoven in de stand voor het wereldkampioenschap. Er bleven nog 2 rallies te rijden, die van Ivoorkust en de RAC Rally in Engeland. Tuntuu vähän semmoinen tyhjä olo, ettei ole semmoista voiton tahtoa tällä hetkellä kuin pitäisi olla. Tuntuu, että se on niin kuin saavutettu. Nyt se ei ole niin pakko voittaa tätä RAC:tä. Hannu, onko rallimaailmassa vielä jotain sinulle saavuttamatonta? Kyllä sitä aina on. Jos kilpailukohtaisesti ajattelee, niin Monacossa mä en ole koskaan ollut ensimmäisenä, kylläkin pari kertaa toinen, mutta en ole voittanut.
Ja ajatellaan jotain Kreikkaa, en ole vielä päässyt maaliin sitä koskaan, että siinäkin on jotain yrittämistä. Ja kyllähän jokainen kilpailu aina merkitsee kuljettajalle paljon, vaikka sen olisi voittanutkin jo muutamaan kertaan. Kyllä se aina niin on merkityksekäs. Hannu, sinun urasi ralliautoilijana, kilpailijana on ollut todella varsin pitkä. Mitä nämä 20 vuotta ovat sinulle antaneet? No tietenkin niin ensimmäiseksi se on antanut työtä, paljonkin työtä. Sitten niin jos ajattelee, mitä siitä on saanut irti, niin kyllä maailma on nähnyt niin paljon, kun sitä yleensä pystyy näkemään. Ja varmasti siltä kannalta vielä, jota normaali ihminen ei näe. Että me aina ajetaan mahdollisimman huonot tiet ja pienimmät kylät lävitse ja sinne ei normaalisti mikään turisti mene. Että sitä näkee ehkä aivan toiselta puolelta sitä valtiota, missä kulloinkin on. Ystäviä on tullut vuosien varrella monestakin maasta ympäri maailmaa, joka on ollut miellyttävää ja siinä kai ne positiivisimmat, tietenkin voittoja sitten, jotka merkitsee taas paljon niin kuin henkilökohtaisesti. Missä vaiheessa elämääsi päätit ryhtyä ammattimaiseksi ralliautoilijaksi? Kyllä mä kai siihen on tähdennut koko ajan. Se oli enemmänkin kysymys siitä, että milloin oli niin hyvä, että pääsi mukaan ja siitä hommasta vielä maksettiin. Kuitenkin niin sanotaan vuodesta 1963, kun olen ajanut, niin vuonna 1964 menin opistoon ja pääsin sieltä teknisen opistoon ja pääsin sieltä 1968 pois. Että sain insinööripaperit ja suoraan siitä sitten niin ammattilaiseksi, että sain sen käytyä kuitenkin lävitse. Sinulle on myös sattunut joitakin onnettomuuksia. Jyväskylässä sinut vietiin tajuttomana sairaalaan ulosajan jälkeen vuonna 1971. Pipahtiko tuolloin mielessä mahdollinen lopettaminen? En mä oikeastaan harkinnut hetkeäkään. Enemmänkin oli mielessä, että milloin on valmiina taas ratin taakse, että kauanko tämä kestää. Kyllä mä muistan, että tutkineella lääkärillä kyllä oli piipahtanut se mieleen, koska hän kysyi heti seuraavana päivänä, että joko uskoit tästä, mutta ei mulla oikeastaan juolahtanut sen paremmin mieleen. Behalve Hannu Mikkola zijn er nog heel wat Finnen die tot de wereldtop in de rallysport behoren. Gewoonlijk worden ze de vliegende Finnen genoemd. Je hebt Markku Alén, Ari Vatanen, Henri Toivonen, Rano Aaltonen, Timo Salonen, Lasse Lampi en de mannen die nu niet meer actief zijn, Timo Mäkinen, Pauli Toivonen en Simo Lampinen. Velen hebben zich al afgevraagd of daar een verklaring voor is. Wat maakt die Finnen zo goed? Ook Mikkola kreeg die vraag al ontelbare keren te horen. Mitään tyhjentävää vastausta mä en ole keksinyt, mutta se ensiksi se täytyy olla meidän luonteenlaadussa, että monessa muussakin urheilulajissa, kun urheilija saa tehdä urheilusuorituksensa yksin, suomalainen on hyvä. Jos me ajatellaan jotain juoksua, siinä on aina löytynyt vireineitä, aina voittajia. Ajatellaan jotain keihäänheittoa tai seiväshyppyä. Mutta heti kun mennään jonnekin jääkiekkoon tai jalkapalloon tai jonnekin tämmöiseen urheilulajiin, niin se menestys onkin paljon vaatimattomampaa. Ja musta tuntuu, että suomalainen on semmoinen ihminen, joka haluaa ja pystyy ainoastaan tekemään suorituksen hyvin yksin. Se on myöskin sama tässä autoilussa ja ralliautoilussa. Sitä on hyvin yksin ratin takana silloin, kun ajetaan. Siinä ei oikeastaan sitä paini itsensä kanssa koko ajan, kuinka kovaa pystyy ajamaan. Ja siinä ei oikeastaan rallissa ole mitään vertailupohjaa, kuinka kovaa ajaa, se vaan itse. Tämä on yksi syy. Sitten tietenkin niin meillähän on erittäin vaihtelevat tiet, paljon kilpailuja. Tämä täytyy olla yksi syy. Myöskin se, että pääsee harjoittelemaan jääradoille ja tuonne hyvin helposti, niin se täytyy olla yksi syy myöskin. Siinä on monta asiaa, mitkä varmasti vaikuttavat siihen. Als mensen over rallies praten, komt altijd de veiligheid ter sprake. Veiligheid voor de rijders en veiligheid voor de toeschouwers. In 1981 werd in de 1000 Meren Rally een bancommissaris doodgereden en vorige week kwam in de rally van Monte Carlo een toeschouwer om toen Guy Chasseuil een bocht miste.
Voorbeelden van de gevaren die aan de rallysport verbonden Mä zijn. en ole oikeastaan huolestunut Jyväskylän Suurajosta ollenkaan, koska niin ensiksikin se on maailman parhaiten järjestetty kilpailu kaikissa suhteissa ja myöskin niin siellä tietää, että kun ajaa pikataivalta, että siellä on yksin. Siis silloin pystyy niin itse päättämään sen vauhdin ja katsoa, kuinka kovaa ajaa ja se on niin kuljettajasta kiinni, kuinka vaarallista se homma on. Henkilökohtaisesti mä nautin nopealla autolla ajamisesta paljon enemmän kuin jollain hitaalla autolla ajamisesta. Jyväskylän Suurajat mä katsoisin, että se on ennen kaikkea se riski lepää meidän kuljettajien hartioilla. Jos mennään sitten jonnekin Norsulurannikkoralliin, semmoisia kilpailuja me suorastaan inhoaan, koska siinä on niin monta muuta seikkaa, jotka voi tehdä sen vaaralliseksi. Ensiksikään tiellä ei ole yksin ja kuitenkin niin täytyy ajaa niin kovaa kun autolla pääsee ja se tekee minun mielestä sen niin vaaralliseksi, että meidän täytyisi kieltäytyä kokonaan ajamasta siellä. Entäs jos ajatellaan yleensä kaikki muutkin rallitapahtumat huomioiden, niin ovatko ne vaarallisia? Minkä arvosanan antaa sitten noin kokonaisuudessaan? Kyllä, mitä etelämmäksi me mennään, niin sitä vaarallisemmaksi se käy. Jos katsotaan jotain kilpailua Portugalissa, Italiassa, Kreikassa, niin ei se niin vaarallista meille ole, mutta katsojille se on. Ne ei todella tajua, millä vauhdilla me sieltä tullaan ja mitä mahdollisuuksia siellä on. Niin saada vaikka rengasrikko, joka voi tehdä sen, että auto ei enää pysy tiellä ja silloin siinä voi olla isokin katastrofi. Joku kansainvälinen alan lehti arvioi moottoriurheilussa mukana olevien kilpaajajien saamia palkkioita. Nehän aina puhuttavat. Rallipuolelta Hannu Mikkola oli nostettu ykköseksi ja väitettiin, että sinun vuosiansiosi liikkuvat Formula 1-kuljettajien tasolla. Miten kommentoit tätä? No sitten, niin Formula 1-kuljettajat saa paljon vähemmän, mitä mä oon luullut. Onko ralliajan ammatti taloudellisesti kannattava? Kyllä, se on. Kyllä, mä oon aina sanonut, että mä tässä enemmän tienaan kuin insinöörinä olisin tienannut. Eli sillä elää hyvin? Kyllä, sillä elää hyvin. Kuinka moneksi vuodeksi eteenpäin olet suunnitellut elämäsi ralliajajana? Kyllä mä nyt nykyisin niin ajattelen vuoden eteenpäin. Hannu, ralliajan ammatti vie koko miehen. Vuosittaisia matkapäiviä kertyy kymmeniä ja aivan varmasti satoja sinun kohdallasi. Millä tavoin perheesi suhtautuu jatkuvaan matkusteluun ja poissaoloon kotoa? En mä ole mitään paineita saanut sieltä puolta koskaan. Vaimo tiesi jo mihin ryhtyi, kun naimisiin mun kanssa meni. Se ei ollut mitään uutta hänelle ja hän ymmärtää kyllä tämän työn luonteen. Pikkasen on niin kuin tuntunut haikealta, kun lapsia, nyt on jo 2 poikaa, ettei kerkeä niitä nähdä paljonkaan. Että se on oikeastaan tärkein syy, miksi ensi vuonna niin ajaa